Mitä tehdään? Mennäänkö puistoon? En mä tiedä, jaksaaks mä tänään. Mut mä voidaan vaikka tehdä jotain muuta hauskaa. Siis jos sulla käy, niin mennäänkö kattoo vaikka pellolle kukkia? No sehän on loistavaa, ja tos tai voidaan muutenkin vaan mennä juoksemaan. Mut tuu, mennään. Täältä vaikka jotain hienoja kukkia. Olisiko täältä jotain kukkia tai jotain muita? Odota mua! Out. Onpas kaunis pensas. Todella upea. Mä löysin kukan. Huh? Tämä on täydellinen kukka. Se on kyllä tosi hieno. Mennäänkö nyt vaikka kotiin takaisin? Vaikka. Okei, hyvä. Mennään. Pampalle. Pomppineen. Joo, mennään. Tuu. Kyllä olen. Ei kun vaan poppimaan. Jee! Jee! Hei, minä jäin tänne. Uhu. Kiva! Kiva, jee! Uhu. Nee! Se oli kyllä hauskaa. Niin oli. Haluaisin uudestaan, mutta ei jaksa. On ihan puhki. Niin. Ehkä meidän kannattaisi vain mennä sisälle. Mennään. Tuu. Vetä.